Ja Matteuksen evankeliumi 12. luku 22-30. Jeesuksen luo tuotiin riivattu mies, joka oli sokea ja mykkä. Jeesus paransi hänet niin, että mies puhui ja näki. Koko kansanjoukko hämmästyi ja sanoi, voisiko tämä olla Daavidin poika? Kun fariseukset kuulivat sen, he sanoivat, Beelzebulin riivajien päämiehen voimalla hän ajoi ulos riivajia. Mutta Jeesus tiesi heidän ajatuksensa ja sanoi heille, jokainen valtakunta, joka riitautuu itsensä kanssa, tuhoutuu. Eikä mikään kaupunki tai talo, joka riitautuu itsensä kanssa, pysy pystyssä. Jos saatana ajoi ulos saatanan, hän on joutunut riitaan itsensä kanssa. Kuinka hänen valtakuntansa silloin voi pysyä pystyssä? Ja jos minä ajan ulos riivajia Beelzebulin voimalla, kenen voimalla teidän lapsenne sitten ajavat niitä ulos? Niinpä he tulevat olemaan teidän tuomareitanne. Mutta jos minä ajan riivaaja ulos Jumalan hengen voimalla, silloin Jumalan valtakunta on tullut teidän luoksenne. Kuinka kukaan voi tunkeutua väkevän miehen taloon ryöstää hänen tavaroitaan, ellei hän siinä sidosta väkevää. Vasta sitten hän voi ryöstää hänen talonsa. Joka ei ole minun kanssani on minua vastaan, joka ei minun kanssani kokoa se hajottaa. Joka ei ole Jeesuksen puolella on Jeesusta vastaan, joka ei koko hänen kanssaan se hajottaa. Me ollaan Jeesuksen puolella kaikki, jotka ollaan täällä tänään. Tänään ja joo, evankeliumin julistaminen on tärkeä. Sitä me lähdetään tekemään taas sinne Meksikoon. Ja et saadaan voitettua sieluja sisälle Jumalan valtakuntaa. Maailmassa tapahtuu koko aika. Hurrikaanina, no niitä on ollut tietysti. Tämä oli kaikkein voimakas koko Meksikon historiassa, mikä oli se Otis, mikä oli. Se laittoi ihan aika tasaiseksi koko Acapulcon kaupungin. Se on aivan hämmästyttävää nähdä. Kuinka voi olla niin voimakas joku hurrikaani ja myrsky ja tuuli, että se repii isoista hotelleista, jotka on korkein torni, 20-30 kerroksia torneja, kokonaiset seinät irti. On ihan huoneessa näkyy suoraan sisälle sinne. Se on ihan hämmästyttävää, se on ihan kauttaaltaan silloin. Aika erikoista. Jeesuksen luo tuotiin riivattu mies, joka oli sokea ja mykkä, eli aika mielenkiintoista. Mä oon kuullut kuuron mykistä, mutta siitä on sokea ja mykkä samaan aikaa. Sekin on, se on hankala tilanne tietysti. Jeesus ajoi ulos riivaajan. Jeesus paransi hänen, että Jeesus ajoi ulos riivaajan tästä miehestä. Eli sehän voi olla henkivallan aiheuttama sairaus myös. Ei aina, mutta joskus se voi olla. Jeesus monta kertaa ajoi ulos riivaajan ja ihminen parani siitä sairaudesta. 12-vuotias poika, joka oli epileptikko, hän parani, kun Jeesus ajoi ulos riivaajan. Ja monessa kohtaa Jeesus ajoi ulos riivaajan, mykän hengiä, mykkä alkoi puhumaan ja niin poispäin. Jeesus teki ihmeitä ja merkkejä, ajoi ulos riivaajan. Itse asiassa tämän julistuksen aihe, mikä me julistan nyt, on väkevän miehen talo. Ihmiset ajattelee, että voisiko tämä Daavidin poika, ei vain Jeesusta, vain Messiastahan voidaan kutsua. Voitiin kutsua ja voidaan kutsua Daavidin pojaksi. Mutta sitten fariseukset alkoi pilkkaamaan Jeesusta. Sanoi, että Beelzebulin päämiehen voimalla hän ajoi ulos riivaajia. Eli Beelzebul on saatana. Eli fariseukset sanoi, että Jeesus ei ole saatana voimalla ulos riivaajia. Ja sitten tämä, mitä kun he sanovat sillä tavalla, sehän on pyhän hengen pilkkaa. Niin kuin Jeesus sanoi siinä. Se menee pyhän hengen pilkan alueelle. Ja Jeesus sanoi toisessa kohtaa tästä, että ainoa anteeksiantamaton synti, mitä ihminen tekee, on pyhän hengen pilkka. Kaikki muut synnit, mitä tahansa tekee, murhat tai minkälaiset synnit tahansa ne voisi olla, on anteeksi annettavia, mutta pyhän hengen pilkka on ainoa synti, jota ei saa anteeksi. Mä en usko, että kovin moni sitä tekee. Se edellyttää totaalisen Jumalasta luopumisen. Sitähän ei voi tehdä vahingossa millään, eikä sattumalta tai joku lipsahtaa ulos suusta. Sä et voi tehdä sillä pieminen pilkka. Se on tietoinen, tarkoituksellinen teko. Se on ainoa anteeksi antamaton synti. Ja variseukset sitten, se oli pieminen pilkka, kun he sanoivat, että Beelzebulin päämiehen voima hajaa ulos riivaajia. Jeesus ei ole tietysti Jumalan hengen, pyhän hengen voimalla hän ajoi ulos riivaajia ja paransi sairaita. Jeesus ajoi väkevän miehen. Tämä oli väkevän mies tämä mykkä,
sokeus ja mykkä siinä, se oli riivaan henkivallan aiheuttama ja se oli väkevä mies tässä ja Jeesus ajoi sen ulos. Ja Jeesus toi tästä vertauksen ja sanoi, että jokainen valtakunta, joka riitautuu itsensä kanssa, ei voi pysyä pystyssä. Ja jos talo riitautuu itsensä kanssa, hän ei voi pysyä pystyssä. Eli sen takia just kun tapahtuu avioeroja, riitoja perheiden välissä, perheiden keskuudessa, Jeesus sanoi, että semmoinen talo ei voi pysyä pystyssä. Ja Jeesus sanoi, että jos saatana ei olla saatanaan, hän on riitautunut itsensä kanssa, kuinka hänen valtakuntansa voi pysyä pystyssä. Eli Jeesus toi tänne, että jos Jeesus ajaa ulos mukamassa riivan ja Beelzebulin voimalla, niin silloinhan saatana ajaa itsensä ulos tavallaan. Ja hän kukaan itseään ulos ajaa. Synnissä, tai jollain tapaa avaa oven, niin silloin henkivalta voi vaikuttaa ja aiheuttaa ongelmia tämän ihmisen elämässä. Mutta jos ajat Jumalan tahdon mukaan, niin se ei ole silloin mahdollista. Meillä on Jeesuksen veren suojelus, Jeesuksen nimen suojelus tietysti. Sitten Jeesus sanoi, että mutta jos minä ajan ulos riivaan ja Jumalan hengen voimalla, silloinhan Jumalan valtakunta on tullut teidän luoksenne. Se on tärkeää, että voimallisia tekoja tapahtuu. Miksi Jeesus oli ulos riivaa ihmistä, oli tietysti se, hän paransi sairaat. Ja sitten Jeesus haluaa tietysti, että ihmiset vapautuu, ettei he ollut minkään henkivalteen, pahojen henkien vallassa. Jeesus ei ulos riivaa. Mutta se myös pääasiallinen tarkoitus silloin oli se, että Jeesus, se todisti. Jeesus todisti sillä, että mitä hän sanoi, että hän oli Jumalan poika, Messias. Jeesus todisti sillä, että hän ajoi ulos riivaa ja Jumalan hengen voimalla. Raamattu sanoi, että Jumalan sormella ajoi riivaa ja paransi sairaita. Kun sairaat paranee, kaikki tapahtuu, se tapahtuu ja kaikki tapahtuu pyhän hengen voimalla. Kaikki tapahtuu Jeesuksen nimessä. Riiva ja ulos eliminen tapahtuu Jeesuksen nimessä. Sairaiden parantuminen tapahtuu Jeesuksen nimessä. Jeesus sanoi ensimmäisenä, kun hän sanoi, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ovat olleet riivaajia. Jeesus toi ensimmäisenä se ulos esiin. He panevat käteen sairaiden päälle ja ne tulevat terveiksi. Puhuvat uusin kielin. Ne on merkkejä kaikki siitä, että me ollaan uskossa uudesti syntyneitä. Joskus mä muistan tästä henkivaltojen ulosajamisesta. Silloin aikana, kun meillä oli se seurakuntatoiminta Tuusulassa, mehän tehtiin hirveän paljon tätä. Ihan kauhean paljon, ihan liian paljon tätä. Et me vaan saatettiin rukoilla jonkun ihmisen puolesta vaikka tuntikaupalla, jos hän olisi ollut henkivalta, että hän vapautuisi. Kotona ja tullaan. Ja heti kun hän istuutui sinne meidän pöytään, kun mennään jo me keittiöön, heti kun hän istuutui sinne meidän pöytään, heti alkoi puhumaan hänen kauttaan. Ja se oli ihan miehen ääneksi, hän oli nainen ja ääni alkoi muuttumaan ihan miehen ääneksi. Tuli semmoinen maskuinen miehen ääni sieltä. Ja henkivalta alkoi oikein sanoa nimensä. Heti me tajuttiin, vaikka me ei ollut kauan oltu edes uskossa, heti me tajuttiin, että hänessä oli henki ja nyt ajetaan se ulos. Ja se tapahtui nopeasti. Me ajettiin, me rukoutiin hänen puolestaan. Ei siinä mennyt kauan, kun hän vapautui. Siellä oli useita henkiä, jotka lähti hänestä ulos. Ja tuolla aina me rukoutiin niin kuin sittenkin, että hän on tämä elämä Jeesukselle ja tulee uskoa. Mutta niin kuin mä sanoin siitä, että liiankin paljon, mä en aikoihin jo enää.
Mä en koskaan enää ala rukoilen pitkään jonkun ihmisen puolesta, vaikka hänen soisikin henki tai tarvitsisi vapautumisen. Mä teen ainoastaan sen sillain, jos kokouksessa, kun me ollaan Meksikossa, olta Suomessa tai kun ollaan Meksikossa, tulee monta kertaa tai silloin tällöin tulee joku, jossa on henki, mutta jos ei se lähde heti siinä, kun rukoillaan se puolesta, niin sitten mä jätän siihen, se lähtee joko heti tai sitten ei. Ainahan sen pitää lähteä Jeesuksen nimessä. Mutta en mä ala tekemään mitään spektaakkelia enää siitä ja rukoilemaan edes 50 minuuttia. Se tapahtuu ihan välittömästi, jos tapahtuu. Mä jätän sen sitten. En mä alkaa rukoilemaan tuntikaupalla enää vapautusta jollekin, että lähtee ulos joku henki. Voidaan rukoilla, okei, Jeesuksen, se Jumalan hengen voimassa on lähdettävä ulos Jeesuksen nimessä. Kyllä monessa ihmisessä on väkevä mies, joka häntä hallitsee. Okei. Mennään eteenpäin. Niinpä he tulevat, okei, ja luoksenne, kun ei kukaan voi, Jeesus sanoi, kuinka kukaan voi tunkeutua väkevän miehen taloon. Väkevä mies on joku semmoinen, että jotakin ihmistä hallitsee joku. Väkevä mies, Jeesus puhuu ja vertaa väkevää miestä pahan henkeen tässä tapauksessa. Väkevä miehen taloja ryöstää hänen tavaroitaan, ellei hän ensin sido sitä väkevää. Jeesus sanoi, että jos haluaa, jos tunkeutuu väkevä miehen taloon, väkevä on jotakin, joku, joka pitää hallussaan jotakin, joka on jossakin talossa, ja jos toinen haluaa ryöstää ja puhdistaa hänen, sen talon, niin pitää ensiksi sitoa tämä väkevä mies, ja vasta sen jälkeen voi ryöstää hänen talonsa. No nyt tässä tulee esiin se henkivaltojen sitominen. On tapana monta kertaa, että sitoa joku demoni tai henkivalta. Toimiiks tää? Onks tää raamatuin asia sitoa joku henkivalta? Tarkoittiko Jeesus tässä sitä, että me oikein jotenkin niin kuin hengen maailmassa sidotaan joku henkivalta sillä lailla, mehän ei nähdä hengen maailmaa, kun me rukoillaan. Jos me tehdään joku hengenen sodan käyttää sidotaan joku henkivalta, eihän me nähdä meneekö sinne nyt köydet siellä hengen maailmasta, joku kahle tai siten saadaan täysin se sidottu ja toiminta kyvyttömäksi. Onko se rahmatuinen asia sitoa joku henkivalta? Voihan sen tehdä tietysti Jeesuksen nimessä, mä sinon sinun. Ollaan mekin tehty sitä paljon tehdä, mutta ei niin paljon. Ei ainakaan nykyään tehdä niin paljon. Mutta sitä voi tehdä. Mutta mä en usko välttämättä, se ei välttämättä tapahdu ollenkaan sillä, että sä sidot sen henkivalta. Jeesus tässä sitä tarkoittaa, että se sidotaan jollakin kahleella siellä hengen maailmassa se henkivalta ja tollain. Jeesus tarkoitti tässä sitä, ja mistä me voidaan puhua on se, että tehdään toimintakyvyttömäksi tämä henki, ja toimintakyvyttömäksi tulee silloin Jeesuksen nimessä, me käskemme, että väisty. Ja lähde ulos väkevemme, ja Jeesuksen sä väistin, niin kuin Jeesus sai ulos tämän henkivallan tässä. Tehdä toimintakyvyttömäksi se. Mä en usko, että sinne laitetaan mikään kahleet ja siteet hengen maailmassa. Hengenne sodankäynti ja tämmöiset asiat, semmoista, jos laitetaan paljon överiksi. Hengellinen sodankäynti, paras hengellinen sodankäynti on se, kun sä olet Jumalalle alamainen, niin kuin Raamattu sanoo. Raamattu sanoo sillä, että olkaa Jumalalle alamaisia, vastuttakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Monet uskovat voi laittaa ihan överiksi, eli vetää yli niin sanotun hengellisen sodankäynnin. Tai yhtä lailla henkien ulosajamiseen. Hengellinen sodankäynti... Me ollaan, onko se raamatuinen asia niin kuin hengellinen sodankäynti? Jotkut tekee semmoista hengellistä sodankäyntiä, me tiedetään Meksikostakin se. Ne lähtee 8 päivää, nousee jokin vuorelle parin 3 kilometrin korkeuteen ryhmän kanssa ja tekee siellä hengellistä sodankäyntiä, että se olisi mukavasti tehokkaampaa kuin se, että se vaikka tehtäisi tai rukoilaisi niiden asioiden puolesta ihan siellä, missä sä oot vaikka sun kotona tai sun huoneessa. Onko se tehokkaampaa niin kuin nostaa pari 3 kilometrin korkeutta johonkin vuodelle ja alkaa tekemään siellä hengellistä sodankäyntiä sen takia, että sä oot lähempänä henkivaltoja vai? Nyt mä puhun hengellistä sodankäyntiä. On kolme taivasta. Ensimmäinen taivas on se, mikä me nähdään tässä meidän fyysisin silmin. Toinen taivas on siinä välissä, eli tämän jälkeen, jossa on pimeyden vallat ja voimat, jossa on henkivallat, demoniset henkivallat. Sitten on kolmas taivas, joka on Jumalan taivas, joka on paratiisi, jossa Herra Jumala on. Eli on 3 taivasta. No, mä oon kuullut jopa tämmöisiäkin tapauksia,
Yhdysvalloissa tietysti. Mä oon kuullut jopa tämmöisenkin tapauksen, että jotkut on kontrolloinut lentokoneen mennyt yläilmoihin ja tehnyt siellä heille sodankäyttäjäksi avukas tehokkaampaa, kun on lähempänä toista taivasta. Tätä on tarkoitettu, että tässä laitetaan hirveästi yli tässä henkilöissä sodankäytissä. Tiedätkö, mä en tee ja me ei tehdä hengen sodankäyntiä käytännössä katsoa paljon enää ollenkaan. Ennen sitä tuli tehtyä paljon. Mä muistan, kun me olin Tuusulassakin, oli rukousajalla. Me käytiin rukousajalla kerran viikossa aina, ajattiin joku tunti ja puolitoista ympäri Tuusulaa tehtiin hengen sodankäyntiä. Mun mielipide on se, ja mä uskon siihen, että sä voit tehdä, sä voit rukoilla asioiden puolesta, vaikka me rukoillaan tässä, se on yhtä tehokas kuin se, että me mentäis tonne Venäjälle tulivuoreen vaikka 5 kilometriä korkealta ja vetäis siitä omaa henkivaltiota, jotka vaikuttaa Putiniin tai Venäjän hallitukset lopettaa sodan Ukrainassa. En mä usko, että se on yhtään tehokkaampaa. Ei sun tarvi mennä paikoihin, missä on tapahtunut. Kyllä me voidaan rukoilla tässä, voit rukoa kotaa, sä voit rukoa 500. Tää on mun mielipide, näin mä sen näin. Kerro mulle yksi ammatuinen esimerkki semmosesta. Niin. Okei. Ei mä sano vaan, tässä laittaa hirveästi överiksi. Siitä on uskovia, jotka näkee henkivaltaa ja demoneita joka paikassa. Kyllähän niitä on, me tiedetään, että niitä on. Totta kai niitä on. Joka paikassa niitä on. Se on selvästi uskomaton, jumalaton ihminen. Synti on koko aika enempi ja enempi. Mutta jos sä alat niihin tuijottaa tuollaisen kahdistamaan sua, ei sun tarvitse kiinnittää niihin huomioon. Kiinnitä Jumalan huomioon, että henki on sinun kanssa. Sä voit liikkua missä taas, vaikka olisi täynnä demoni, niin on väestyttä, ne tunnistaa sun Jeesuksen nimessä. Okei. Vasta sitten hän voi ryöstää hänen talonsa. Joka ei ole minun kanssa ja mä sanoin sen jo. Okei, väkevämiä talo on vertauskuva, mutta ihminen, joka ei ole uskossa, on saatana ja pimeyden vallan alla. Sitominen. Mä puhuin tästä jo. Ja sitten tässä sanotaan tällä. Jos velisi tekee syntiä, anteeksi, tämä on Matteuksen evankeliumi 18:15-18 jakeen. Sitten mä sanon yhden asian. Sen, mä en usko, että tää on ketään sellaista, mutta saadaan, kun tää on sellainen. Ja mä en itse asiassa sanonut, en mä tiedä koska tästä. Tämä on erilainen, erikoisempi aihe nyt. Mä muistan silloin, kun me tehtiin paljon sitä vapautusta. Me tehtiin ihan todella paljon, sitä ei ole liikaa. Näin jälkeenpä ajatellen. Sen kautta tuli sitten tutustuneet Topiin. Niin, joo, Topikin ymmärsi hyvin nämä asiat alueet. Silloin monet eivät ymmärtää, että Topikin ymmärsi hyvin. Jälkeenpä ajatellen, jotkut asiat oli melkein huvittavia, kun ajattelee niistä. Mutta silti, okei. Niin mä muistan se, että tiedät sä, jos sä liikaa niin menet noihin ja kiinnität noihin asioihin liikaa huomiota, se ihan kuvaa ovet henkivaltoissa sillä, että se on, voi painostaa sinua enempi ja ahdistaa sinua enempi. Mä muistan, mulla oli tosi usein yöllä esimerkiksi henkivaltojen painossa. Mä tiesin, että demoni oikein tulisi. Että mä näin unessa, puoli unessa, olet sellaisessa horrostilassa. Sä tiedät, mistä on kyse. Sä niin kuin tajut, sä oot puoliksi valveessa, puoliksi unessa. Sä tunnet, että sä et voi liikuttaa itseasiassa ollenkaan. Sitten tulee joku henkivalta hyökkäys, semmoinen, että sun alkaa kuristaa tai ahdistaa sun kurkusta ja on vähän vaikea hengittää. Sä unessa niin kuin sanot sen taas siinä puoli horroksi Jeesuksen, että sä lähdet ulos ja väistyy. Okei, aina se väistyy, mutta se ei ollut mukavaa. Mutta sitten kun vähän niin kuin rauhoittui näissä ja tasoittui ja tasapainottui näissä alueissa, sen jälkeen ne vähenee vähän. Nykyään mulle käytäisiin katsoa ollenkaan. Meillä on vuosi, en mä tiedä siitä, kun lopetettiin tämä semmoinen niin kuin se, mikä tehtiin jatkuvasti niitä vapautusjuttuja, siitä oli 20 vuotta varmaan. Kyllähän mä teen niitä, että kannelukaa niin kuin Jeesus ja ulos riivaajin jatkuvasti, jos tulee eteen. Esiin. Niin kuin Meksikossa, kun ihmisiä tulee paljon siihen eteen, on joku rukous, jona joku alkaa manifestoimaan siinä. Totta kai mä rukoin Jeesuksen lääni. Mutta niin kuin mä sanoin siinä, että lähtee, mä rukoin niin kuin kenen mukaan tahansa. Sitten seuraava paikka se lähtee tai ei. Okei. Kyllä se lähtee Jeesuksen, sen pitää lähteä. Tai se ei lähde, jos ihmisen liittelu ovet auki. Se on ihan turhaa ajaa semmoista henkeä ulos. Sen takia, koska se voi tulla takaisin ja tulee vielä pahempana, niin kuin Jeesus sanoi. Että se on niin kuin tärkeä, se kun ihminen vapautuu, silloin asiat kunnossa tekee parannuksen niistä.
Okei. Mä haluaisin tehdä parannuksen. No ei tää avaa ovia hengille siitä, että mä sanoin Eevalle, että sä sekoitat apua, jos se olisi noin, niin sittenhän meillä olisi koko ajan joku henki jokaisessa meissä. Ei. En mä sitä tarkoita, mutta mä sanoin, että mä tein parannuksen, että pitää tehdä parannus. Jos veljes tekee syntiä, menen ja nuhtelen häntä kahden kesken, mä osaan nuhdella tänään. Jos hän kuulee sinua, olet voittanut veljesi takaisin. Mutta jos hän ei kuule sinua, että yksi tai kaksi todistajaa mukaasi, että jokainen sana vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan suulla. Eli tässä tarkoitetaan semmoista veljeä, semmoista uskovaa, joka elää synnissä. Ja sanot nuhtele häntä, eli tekisi parannuksia, jos olisi vaikka vähän erkaantunut Herrasta, tulisi Jumalan tykö takaisin. Mutta tekisi parannuksen. Jos hän kuulee sinua, olet voittanut veljesi takaisin. Tarkoittaa, että tämä veli niin palautuu takaisin, tekee parannuksen synneistä. Ja Jumalahan antaa aina synnit anteeksi. Niin kuin sanottu, että Pyhän Hengen pilkka on ainoa anteeksi antamaton synti. Mutta jos hän ei kuule sinua, että yksi tai kaksi todistaa mukana, ja jos ei niitäkään kuule, ei vie sitten ilmoita seurakunnalle sen jälkeen. Sitten jos hän ei kuule seurakuntaa, olkoon sille niin kuin pakana tai publikaani, joka tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että tällä enää ole tekemisellä, että seurustelee semmoisen veljen kanssa. Totisesti minä sanon teille, ja Jeesus puhuu taas sitomisesta. Niin kuin mä puhuin äsken tuosta sitomista, niin Jeesus puhuu taas sitomista. Totisesti minä sanon teille, kaikki minkä sä sidotte maan päällä on sidottu taivaassa. Ja kaikki minkä te päästette maan päällä on päästetty taivaassa. Eli mitä me sidotaan maan päällä, sidottu taivaassa, mitä me päästään maan päällä, päästetty taivaassa, tarkoittaa sitä, että meillä on se auktoriteetti Jeesuksen nimessä sitoa ja päästää. No tarkoittaako tämä sitä, kun Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumi 20, luku 23 sijaan, joiden synnyttä annatte anteeksi, niille ne on anteeksi annettu, joiden synnyttä pidätätte, niille ne on pidätetty. Tämä niin kuin itse asiassa liittyy tähän. Jeesus ei tässä varsinaisesti tarkoita, ei Jeesus tarkoita henkilöä. Sitomisesta. Jeesus puhuu syntien anteeksi antamisesta ja päästämisestä, mutta onko meillä auktoriteetti ja valta antaa synnit anteeksi? Kun Jeesus sanoo, Johanneksen evankeliumissa, joiden synnit annatte anteeksi, niille on anteeksi annettu, joiden synnit te pidätätte, niille on pidätetty. Meillä on ihan valtava auktoriteetti ja valtuudet Jeesuksen nimessä. Sittenhän me voitaisiin mennä ihan tuonne kaupungille tai johonkin ja ihmiset, kun on syntisi. Sä voisit sanoa jokaisella sun perheenjäsenen, että sä saat synnit anteeksi, sä oot pelastunut, ei sun tarvitse enää yhtään mitään sen jälkeen. Mä annan sun synnit anteeksi. Ei se voi tarkoittaa millään sitä. Jokaisen ihmisenhän itse pitää tehdä parannus synneistään. Ei Jeesus tarkoittanut tällä sitä, että meillä on jumalallinen valtuus, että mä annan sulle synnit anteeksi. Jos joku olisi rikkonut täällä Jumalaa vastaan, sä tulet tähän ja sanot, mä sanon, että mä annan sun synnit anteeksi. Olisiko se kovin vakuuttava? Olisit sä hirveän helpottunut sen jälkeen, vai onko se helpompi, jos se on Jumala, joka ottaa sulle synnit anteeksi? Ei kukaan, Jeesus sanoi, että kukaan ei voi antaa syntiä anteeksi, ainoastaan Jumala. Siis tällä tarkoitetaan sitä, kun me julistetaan evankeliumia Jumalan sanaa. Ja sitten... Että pidätätte, eli jos ihminen ei kuule evankeliumia, ei hän tee parannusta, ei hän tule uskoon, se on pidätetty silloin hän ei ole pelastunut. Ei Jeesus tässä tarkoittanut sitä, että meillä on se jumalainen valtuus antaa synnin anteeksi. Voithan sä tietysti sanoa, että ihminen tekee parannuksen, ei se nyt niin väärin, jos sanoo, että mä julistan sun synnit anteeksi annetuksi, koska ne on joka tapauksessa anteeksi annettu. Ei sun tarvitse itse asiassa julistaa sitä enää, ne on anteeksi annettu, ethän sä sitä julista, sehän on anteeksi annettu, kun Jumala anteeksi antanut ja sillä selvä. Siis Jeesus tarkoittaa, että Jumalan sanan julistuksen kautta, kun ihmiset olevat uskoja tekevät parannuksen, he saavat syntinsä anteeksi. Sitä tässä tarkoittaa tällä päästämisellä. Ja sitten tietysti, että ihminen itse on tehnyt sen parannuksen, hänen vapaan tahdon kautta.
Sitten Pietari tulee Jeesuksen luo, Matteuksen evankeliumi 18.21. Herra, kuinka monta kertaa minua annettava anteeksi veljelleni, joka rikkoo minua vastaan? Ihanko 7 kertaa? Jeesus vastasi hänelle, minä sanon sinulle, ei 7 kertaa, vaan 70 kertaa 7. Eli 49 kertaa, anteeksi, 490 kertaa, kun sä oot antanut joidenkin synnit, anteeksi, 490 kertaa. Sä voit laskea siitä, että jos se jatkuu joka päivä, niin siinä menee reilu vuosi ja taitaa olla pikkasen alta 1,5 vuotta. Sen jälkeen sun ei tarvitse antaa olka syntiä anteeksi. Eikö se ole sellaisen vuoteen? Ei se sitä tarkoita. Nyt mä sekoitin. Se tarkoittaa sitä, 7 täydellisyyden luku, yhtä lailla kuin 70, se tarkoittaa, että sun pitää antaa aina jatkuvasti, vaikka se tapahtuisi 1,000,000 kertaa. Että sun pitää antaa synnit anteeksi. Se on muuten, ajattele, jos Jumalalla olisi raja. Että niin, sä olisit tehnyt syntiä 490 kertaa sun elämässä, siihen loppuu Jumala anteeksi anto sun kohdalla. Se olisi kauheata. Sen takia, jos Jumala antaa meidän synnit anteeksi, meidän pitää antaa toinen toisillemme synnit anteeksi. Tämä on yksi väkevä mies, joka jossakin ihmisessä voi olla. Anteeksi antamattomuus. Väkevä mies ei välttämättä tarkoita sitä, että se on aina demoni. Vaikka kun Jeesus alkoi puhumaan väkevästä miestä, se oli henkivoite, joka hän ajoi ulos. Tämä oli se väkevä mies, henkivoite, joka aiheutti sen sokeuden ja että hän oli mykkä. Mutta sen ei aina tarvitse välttämättä olla demonisen väkevä miehen. Väkevä mies on joku, joka hallitsee ihmistä. Se voi olla sairaus, se voi olla pelko, se voi olla anteeksi antamattomuus, se voi olla katkeruus, se voi olla viha. Mikä tahansa, ahdistus, masennus. Semmoinen, että hallitsee, että sä et pääse eroon sitä. Se hallitsee sua vuodesta toiseen, se on väkevä mies sitten semmoisen ihmisen elämässä. Joku, joka ei tule Jumalalta. Mutta meillä on auktoriteetti Jeesuksen nimessä käskeä lähteä sen ulos. Joka on uskossa, pystyy aina antamaan anteeksi. Koska meillä on Pyhän Hengen voima, Pyhän Hengen resurssit antaa anteeksi. Niin kuin mä oon kertonut sen esimerkki aikaisemminkin täällä, silloin aikoinaan Helsingissä oli kokouksia ja sitten yksi veli tuli mun luo, joka oli silloin noin 60-vuotias ja kun hänen vanhempansa oli hyljännyt hänen, hän oli kasvanut pienenä hänen tätinsä luona, hän sanoi, että mun on mahdoton antaa anteeksi mun vanhemmille. Mä sanoin, että sä et itse pystykään antamaan anteeksi, mutta sulla on voimavara, resurssit ja voima Pyhän Hengen kautta ja Pyhässä Hengessä antaa anteeksi. Jumalahan edellyttää se, että me annetaan anteeksi. Se ei ole ehto sillä, että jos sä haluat antaa anteeksi, vaan se, että meidän pitää antaa anteeksi. Anteeksi antaminen ei ole tunneasia. Jos se olisi tunneasia, niin harva pystyy antamaan anteeksi ollenkaan. Se on se, että meidän pitää sydämestä antaa anteeksi, vaikka me tunnettaisiin. Se tunne tulee sitten sen jälkeen, kun ollaan annettu anteeksi. Ihan kuin 7 kertaa. Eli meidän pitää antaa jatkuvasti anteeksi. Ja sitten väkevä mies, niin kuin mä sanoin, se voi olla joku noista ja monen ihmisen elämässä on joku väkevä mies. Voi olla, että suurimman osan elämässä ihmistä on väkevä mies. Meidän pitää Jeesuksen nimessä, kun tunkeudutaan väkevämiehen taloon, meillä on Jeesuksessa auktoriteetti ajaa se ulos. Ryöstäminen tarkoittaa sitä, että vapautuu siitä väkevästä miehestä. Se tarkoittaa sitä. Se voi tapahtua vain Jeesuksen nimessä. Paras henkinen sodankäynti on siis, niin kuin mä sanoin jo, olkaa Jumalalle alamaisia, vastustakaa pahlaista, niinhän pakenee luotanne. Jaako 4:7. Paras henkinen sodankäynti on se, että sä oot Jumalalle alamainen.
Ei sun tarvi ajaa jotain henkeä ulos koko aika. Ei sun tarvi sitoa henkivaltoja. Ei sun tarvi käydä koko ajan jotain hengellistä sanakäyntiä. Vaan ole Jumalalle alamainen tarkoittaa sitä, että sä alistut Jumalan tahdon alle. Ei anna sijaa paholaiselle, eikä elä synnissä, vaan elä Jumalan tahdon mukaan ja Jumalan sanan mukaan. Sitä tarkoittaa olla Jumalalle alamainen. Jeesuksen nimen auktoriteetin valteen, vaan vielä mä luen tämän yhden kohdan tuolta. Luetaan nopeasti tämä, kun Jeesus menee gerasalaisten alueelle. Markuksen evankeliumi 5. luku 1-13 jakeen. Tässä on esimerkki siitä, kuinka Jeesus ajaa henkivallat ulos. Ja luetaan tämä nopeasti, katsotaan kuinka nopeasti tämä on, mutta aika nopeasti. He tulivat järven toiselle puolelle gerasalaisten alue. Se oli pakanallinen alue, gerasalaisten alue. Heti kun Jeesus nousi veneestä, häntä vastaan tuli hautaluolista mies, jossa oli saastainen henki. Miten tahansa Jeesus meni, niin henget tunnisti heti Jeesuksen. Miten tahansa sinä menet, henget tunnistaa sut heti. Sen takia, kun sulla on pyhä henki, ne tunnistaa sut. Sä oot uhka demoneille, sä oot uhka henkivalloille, kun sä menet jonnekin. Jos on oikein sellainen pyhä henki voimaa voito, jos elät Herrassa, niin henget alkaa helposti manifestoimaan. Sanotaan, että sellainen kokous, mikä on niin sanottu uskonnollinen kokous. Siellä ei olisi niin kuin Jumalan voima toimisi. Ihmiset voi olla uudesti syntyneet uskossa. Joku seurakunta, joka on sanotaan hengellisesti kuiva. Ihmiset on uskossa uudesti syntyneitä, mutta Jumalan voima ei silloin toimi, vaan se toimitaan enempi uskonnollista. Kyllä joku ihminen sivulla henkivalta demonit olla, ei se ole mitään ongelmia olla siellä välttämättä. Ei nämä ole manifestoimaa asia. Näet sä usein henkivalta ja manifestoivan semmoista kokous, missä ei tapahdu mitään. Mutta jos on Jumalan voimaa semmoinen kokous, missä tapahtuu jotakin, silloin henget alkaa helposti manifestoimaan. Ne alkaa jo ylistyksen aikana monta kertaa manifestoimaan, vaikka ei ole sanakerin myös julistaa, kun siellä Jumalan voima, koska ne tuntee ja tunnustaa Jumalan voima. Minne tahansa Jeesus meni, henget tunnisti hänet tietystikin, niin kuin ne tunnistaa sinut minne tahansa meen. Ja hautaluolissa, tämä mies oli ihan kauheassa kunnossa. Hänessä oli tuhansia henkiä, hän oli ihan täysin mielipuoli. Mies asusti haudoissa, eikä kukaan voinut enää kahleillakaan sitoa häntä. Monta kertaa hänet oli kytketty jalkakahleisiin ja ketjuihin, mutta hän oli katkonut ketjut ja rikkonut kahleet, eikä kukaan pyynyt hillitsemään häntä. Eli henkivallathan voi antaa niin kuin tässäkin tapauksessa yliluonnollisen voiman jollekin ihmiselle. Mä muistan Meksikossa silloin, kun oltiin siellä, missä oli se kylän Neatikon mentiin. Siinä kokouksen aluksi, tämä oli huono aika, kokouksen alus. Se on viimeinen asia, mikä sä haluat tehdä, kokous alkaa tekemään vapautusta jollekin ja mennä ajamaan riivää ulos jostakin ennen kuin kokous alkaa. Mutta siellä oli yksi mies, sit se oli uskomaton ja se oli tullut siihen kokoukseen ja sitten pastori ja sitten ne, jota johtei siitä seurakunnasta tai mitä ne olikaan, toisen miehen sinne meidän luo, että rukoillaan, että hän vapautuisi ja ajetaisi riivaa ulos. Hän oli nimittäin ihan riivattu. Silloin oli ollut puukko mukana, kun oli tullut siihen kokoukseen, jossa oli puukko tästä pastori. Ja ne toi sinne sitten, mutta sitä oli 2-3 miestä pitelemässä koko aika. Se yritti koko aika päästä pois siitä ja rukoiltiin sitten, että hän vapautuu tollain. Mutta hän oli ovet auki sillä lailla. Poliisit tuli loppujen lopuksi, vei hänet pois sitten sieltä. Mutta tässä tapauksessa, kun täällä oli yliluonnollista voimattaa miehen, kukaan ei voinut minkään näköisellä kahleella enää sitoa häntä. Hän oli aina katkonut metalliset kahleet, eli se henkivalta, hän on se tuhansia demoneita, oli antanut yliluonnolliset voimat, hänen fyysiset voimat. Hän oli aina yötä päivää hautaluolissa, oli ihan sekaisin, että asui haudoissa. Haudat oli silloin vuorten onkaloissa ja vuorilla huusia runteli itseään kivillä. Kun hän jo kaukaa huomasi Jeesuksen, hän tuli juosten, kumartui hän eteensä ja huusi kovalla äänellä. Nykypäivänä täällä olisi varmaan että sellainen kunnon rauhoittava piikki tai montakin semmoista laitettu pakkopaitaa mielisairaalaan ja pistetty eristyshuoneeseen, mutta silloin niitä ei ollut. Huusi kovalla äänellä, mitä sinä minusta tahdot, Jeesus, Jumalan korkeimman poika. Heti tunnisti Jeesuksen, kuka on Jeesus, niin kuin aina hengen.
Minä vannotan sinua Jumalan kautta, älä piinaa minua. Eikö se ole aika erikoista? Ja sitten on isolla vielä Jumalan kautta. Eli vannutti Jumalan kautta, älä piinaa minua. Yritti jotakin niin kuin Jeesukselle. Jeesus oli juuri sanomassa hengille, lähde ulos miehestä saastainen henki. Hän kysyi siltä, mikä on nimesi, ja se vastasi legioona. Niin kuin mä puhuin tästä naisesta, joka tuli meidän oventaan soittamaan evankeliumia, joka oli ollut sekoitunnissa Jehovan todistajissa, oli poltergeist-ilmiöitä ja hänen kotonaan tuhkakuppi syttynyt tuleen ilman, että siellä oli mitään ja niin poispäin. Niin ne henget kanssa kertoi nimensä. Ja sitten niillä oli kaiken kukkuraksi vielä vähän niin kuin raamatullisia nimiä. Mä muistan, yksi oli Jaakob, yksi oli Elian poika ja niin poispäin. Eikö se ole erikoista? Legiona on minun nimeni. Legiona käsit noin 6000 sotilaasta siihen aikaan. Eli niitä oli ihan valtava määrä niitä henkiä. Ja se pyysi pyytämällä, ettei hajasi niitä pois sieltä seudulta. Tämäkin on aika erikoista, koska tämä henki alkaa nyt anelemaan Jeesukselta jotakin, ettei hajasi pois sieltä seudulta. Mikä tässä on idea, mikä tässä on takana? Ja mitä se henki yleensä uskaisi pyytää Jeesukset jotain? Jeesus olisi voinut tuomita ajaa syvyyttä se heti ja välittömästi. Tämä henki pyysi sen takia, että Jeesus ajaisi ulos heitä siltä tai häntä siltä seudulta, koska Jeesus olisi voinut ajaa hänet syvyyteen, jos olisi pitänyt lopullisesti pysyä. Hengithan on semmoisia, on täällä, ne etsii aina toisen kohteen, ja jos ne lähtee jostakin, ne etsii toisen kohteen. Tässä tapauksessa ne joutuu lähteä, koska siellä kuolee. Ne menee sitten sikoihin loppujen lopuksi, mutta sitten ne pyytää Jeesukselta, ettei ajaisi pois niitä seudulta, ja se johtuu siitä, koska se oli pakanainen alue. Gerasalaisten alue ei ollut juutalaisten alue, ja se oli territoria, se oli heidän territoria. Henkivalta on ollut omat territoriansa, ja nämä oli gerasalaisten alue, ja sen takia ne pyysivät, että ne periaatteessa ne ei saisi. Henkivallassa on hierarkkinen systeemi, ja niiden piti olla siellä, ne ei saisi mennä toiselle alueelle. Ne oli määrätty sinne, ja ne pyysivät, että Jeesus ajaa sulosti itseltä seudulta. Yrittää ikään saada kuin Jeesusta yhteistyö heidän kanssaan. Läheisellä vuodeniitellä on suuri sikalaamo laittomalla. Riivaat pyysivät Jeesukselta, lähtä meidät sikoihin, niin me menemme niihin. Hän salli sen. Tämä on aika merkki, tämä on tuolla merkkiinne. Tämä on vaikea ymmärtää monien uskovienkin ja selittää, minkä takia Jeesus tavallaan niin kuin myöntyy tämän hengen pyyntöön, että antaa sen mennä sikoihin. Ne ei voinut pyytää, huomioi yksi asia. Ei ne henget uskaltanut pyytää Jeesuksen, että anna meidän mennä johonkin ihmiseen. Mä oon ihan täysin varma, että Jeesus ei ole sallinut sitä. Sikka ja ihminen on kaksi eri asiaa, vaikka niin kuin Eeva sanoi tuossa, että kohta nekin samaistetaan tämä sukupuoli, neutraali, mun sukupuoli, sun muut sekopäin jutut, mitä nykyään on. Nykyisin sen takia, että saa mennä sikoihin, koska sieltä oli saastaisia eläimiä juutalaisille. Niillä ei ollut minkäännäköistä arvoa juutalaisia. Juutalaiset ei voinut syödä sikaa. Mäkään olen muuten syönyt sikaa ainakaan vähintään 15 vuoteen tai 20 vuoteen. Se ei johdu juutalaisuudesta eikä se johdu uskonnosta, kenen kun joutuu kysyä jotain. Mä en vaan halua eikä ole kiinnostunut ennen kuin mä en ole syönyt pitkään aikaa. Mutta Raamattu sanoi, että me voidaan syödä ihan mitä tahansa, ettei ole siitäkin. Me ei eletä vanhan liiton alla enää, eikä me ollaan juutalaisia. Meillä ei ole koskaan säädetty vanhan liiton aikaa, se oli vain israelaisia juutalaisille se laki, Mooseksen laki. Okei, ne pyytää sen takia, koska niille on mitä arvoa juutalaisille. Mutta nämä sieltä oli arvokkaita gerasalaisille. Siellä oli 2000 sikaa, se oli heidän elinkeino. Se oli todella iso business. Ja sitten, okei, Jeesus salli sen Raamatussa. Jeesus salli sen takia, kun ne oli sikoja, saastaisia eläimiä. Ihmiseen ne ei olisi koskaan saanut mennä. Jeesus ei olisi sallinut sitä. Silloin henget lähtivät miehet menivät sikoihin ja lammunut 2000 sikaa syöksyi jyrkännet alas järveä hukkuin. Ja sieltä meni ihan sekas, niin kuin tämä mies oli ollut. Niitä oli 2000, että jokaisen oli vähän tuotava yksi henki ja useampiakin. Ja ne meni ja hukkuin. Mitkä nämä henget sen jälkeen meni? Kukaan ei tiedä, kun Raamattu ei puhu siitä mitään. Mutta mielenkiintoista, Jeesus salli se kuitenkin, mutta sillä ei mitään merkitystä. Jos olisi voinut ajaa vaikka syvyyteen nämä hengen. Okei. Mutta semmoista. Mä tiedän. Mä en ajatellut puhua jostain niin paljon hengellisestä sodankäynnistä. Mutta ehkä mä puhuin siihen suuntaan, että tämä auttoi ja helpotti jotakin. Mutta meillä on hei auktoriteetti Jeesuksen nimessä niiden ylitse. Ja niin kuin mä sanoin tuossa.
meidän ei tarvitse yhtään liikaa kiinnittää huomioon mikään henkiin, henkivaltoihin, demoneihin. Ne on olemassa, ne on, ja jos tulee eteen ajaa se ulos, jos sulla on ongelma tai probleema, sun on autoriteetti ajaa se ulos itse. Mm. Ei se tarkoita sitä, että se tarvitsee olla aina sinussa, jos sulla on ongelma. Se voi tarkoittaa sitä, että se on ulkopuoliset hyökkäykset yhtä lailla. Laittaa ajatuksia sun mieleesi, tuoda masennus, tuoda ahdistus, tuoda pelkoa. Ja kyllä, joskus joku sairaus, vaikka ihminen on hurskas ja vaikka uskos ja uudesti syntynyt, se voi olla sillä henkivalla aiheuttama, että se voi olla ihan fyysisessä lihassa sisällä. Olihan semmoisellakin Jumalan palvelutus, mitään Wigglesworth. Monet tietää, ainakin jotkut tietää sen. Wigglesworth, jonka kautta tapahtui koko aika ihmeitä ja merkkejä. Sitten hänellä oli ongelma niin kuin vatsan alueella kerran, todella suuri ja iso ongelma. Ja sitten hänen vävy rukoili hänen puolesta Wigglesworthin ja alkoi yhtäkkiä ajaa henkivaltaa ulos sieltä. Ja hän tunsi, kun se tuli ulos ja se lähti se ongelma. Mä hän sanoin, että se on niin kuin fyysinen ongelma ja sairaus, joka oli, mutta se oli silloin henkivalta aiheuttanut. Mutta ei tämä ole tavallaan, ei se tarkoita, että jokainen sairaus, joskus voi olla joku semmoinen, joka on. Mutta meillä on auktoriteetti Jeesuksen nimessä. Mutta mä en usko, että se on yleensä, mutta tässä tapauksessa oli. Amen. Ja sitten toinen asia oli, mä muistan sitten Wigglesworthista vielä, olen varmaan tämänkin kertonut joskus, kun hänen kokoukseen tuli semmoinen pieni nuori poika kerran, jolla oli semmoinen valtava patti, oliko se syöpä vai mikä se oli, semmoinen valtava patti tuolla oikein tuolla vatsan kohdalla. Ja Wigglesworth, hän tuli siihen rukoutavaksi tämä poika, niin Wigglesworth potkasi sitä vatsaa suuri. Ja se lensi ihan sinne maahan, se poika. Ihmiset suuttui ja sanoi, että sä tapoit se, toi on ihan hullua, mitä sä teit? Poika parani. Wigglesworth sanoi, Jumala oli käskenyt mua tekemään se. Se ei ole lähtenyt siellä kohdalla. Jeesus teki sen joka tapauksessa.